Hello, ja tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Mun nimi on Sinnu Savola ja tänään puhutaan yliluonnollisista oudoista kokemuksista ja sit loppupuolella vielä vähän salaliittoteorioista ja niihin uskomisesta. Mä oon saanut vieraakseni tänään Jukka Häkkisen tervetuloa. Kiitos. Sä oot tota, havaintopsykologi, psykologian, oliko professori? Ei, ihan, ihan tutkija. Tutkija, tutkija. Joo tutkija ja tota noin, kirjoittanut oudoista kokemuksista Joo. ja niiden psykologiasta. Ja pongasin sut jostain podcast-haastattelusta mun vieraaksi, haluan ehdottomasti kuulla näistä lisää. Onko jotain muuta, mitä kuuntelijoiden olisi hyvä tietää susta ennen kuin aloitetaan? Jaa, mitähän tässä nyt olisi? Tota, no ehkä pitää, pitää avoimesti sanoa, että mä oon tota, entinen Skepsis -Ryn puheenjohtaja. Parikymmentä vuotta sitten jo, mutta kyllä aika kuluu nopeasti. Mutta silloin olin, muistaakseni 4 vuotta, niin Skepsiksen puheenjohtaja. Mä oon vähän tämmöinen epätavallisten, yliluonnollisten kokemusten ehkä kokemusasiantuntija tässä mielessä. Joo, niinpä. Joo, se on mahtavaa. Tota noin, mä haluaisin aluksi niin kuin vähän miettiä sitä, että ennen kuin mennään, me puhutaan tänään ehkä kaikista tällaisista ähm, tyyliin kehosta irtautumiskokemuksista, Joo. pyhän tai Jumalan kokemuksista, tämän tyyppisistä asioista. Mutta mä mietin sitä, että ennen kuin me mennään siihen keskusteluun, niin voidaanko me vähän määritellä, että mitä ne yliluonnolliset kokemukset oikein on? Tavallaan mitä siihen, mitä siihen kuuluu ja mitä siihen ei kuulu sun mielestä? Joo, siis toihan on itse asiassa, voi olla aika vaikea juttu, koska ihmistä voi kokea tosi monia outoja asioita. Että, ja sitten hyvä kysymys on se, että mitkä niistä oudoista kokemuksista on semmoisia, että niille on mahdollista antaa semmoinen yliluonnollinen tulkinta. Ja se yliluonnollinen tulkinta tarkoittaa sitä, että siinä on jotain tällaista, mitä nykytiede ei pysty selittämään. Esimerkiksi vaikka kehosta poistumiskokemuksessa, niin jos ajatellaan sille, että siinä oikeasti joku sielu irtautuu, tästä kehosta ja, ja leijailee jonnekin, ja niin nykytieteen mukaan tämmöistä ei tapahdu. Niin jos me selitetään sitä tällä tavalla, niin silloin voisi sanoa, että tässä on yliluonnollinen kokemus. Tai sanotaan vaikka kuoleman kuolemanrajakokemus, jos me tulkitaan se sillä tavalla, että, että se henkilö menee esimerkiksi oman uskontonsa taivaaseen. Sitten, sitten tieteellisestä näkökulmasta taivassana ei ole tieteellisesti todistettu asia, niin, niin sitten, sitten voisi ajatella, että, että tämä, on, tämä on sitten yliluonnollinen kokemus. Mutta Tämä on semmoinen muuttuva asia, että, että, että monia semmoisia kummallisia kokemuksia, joita aikaisemmin on pidetty yliluonnollisena, ja sitten se yliluonnollinen tulkinta hiljalleen siitä hiipuu. Sanotaan vaikka deja vu-kokemus, siis tämä kokemus, että olen elänyt tämän hetken aikaisemmin. niin, niin Joskus vuosia sitten niin sitä on ehkä käytetty tai tulkittu sillä tavalla, että se olisi joku heijastuma edellisestä elämästä. Että se olisi joku todiste jostain reinkarnaatiosta tai tämän tyyppistä asioista. Mutta mä sanoisin, että nykyään se tulkinta ei ole enää hyyleinen. nykyään se on aika semmoista arkikieltä, että, hirveän paljon näkee sitä termiä erilaisissa lehtiotsikoissa ja Se on jollain tavalla niin arkipäiväistynyt se kokemus. Et siinä on myöskin semmoista liikkuvuutta. Niinpä, tuo hyvä esimerkki. Tänään taisi olla, just tulin aamulla sängyssä Hesaria, siellä taisi olla juttu noista Taudeista, siis kulkutaudeista, okay. miten niitä selitettiin 1700-1600-luvulla. Ja, ja siihen liittyy paljon sellaista yliluonnollisen tulkintaa, Joo. että joku, niin kuin, joku toi joku pahan hengen jotenkin kylään tai joku puna punaisen kanan <laughs> jotain ja sitten siinä tapahtui kaikkea. Et siihen liittyy hirveästi yliluonnollista tulkintaa ennen kuin sitten keksittiin niin kuin nämä että mitä nämä mikrobit tai mitä tässä bakteerissa tapahtuu ja näin. Ja siis kyllähän tätä on tapahtunut itse asiassa myöhemminkin. 1900-luvulla vielä niin on, on, selitetty psykologisesti erilaisia sairauksia. Tai on ollut semmoisia ikään kuin, en tiedä, onko se koulukunta, mutta sellaisia niin porukoita, jotka on selittänyt niitä, niitä psykologisesti. sanotaan vaikka joku Parkinsonin tauti tai diabetes, niin jollain tämmöisenä piilotetun masokismin ilmentymänä jotain, jotain tällaisia, että et, et niillä olisi jotain tällaisia niin psykologisia, symbolisia merkityksiä ja niitä voisi sitten psykologisesti hoitaa. Ja, ja tässä on ehkä kyse samasta asiasta, mistä missä kerroit, niin on se, että niiden tautien todellisia syitä ei tunneta niin hyvin. Sitten on niin mahdollista miettiä, että, että, että olisiko, olisiko siinä psykologinen kausaalinen tekijä. Ja tietysti nykynäkökulmasta, näkökulmasta, niin, niin vaikkapa Terapian antaminen kuulosta kuulostaa hirveän puoskaroinilta, mutta mm. mut tällaista on tapahtunut. Mm. Niinpä, joo. Mun mielestä on myös kiinnostavaa, että äh, jotenkin se, että minkälai, mihin nämä liittyy, koska jos mä oon oikein, niin, niin yleisesti jos mietitään Mietitään nyt vaikka, vaikka totta kai varmaan voi pitää tehdä niin kuin outoihin kokemuksiin ja salaliittoihin jonkunlainen ero, mutta käsittääkseni kuitenkin sekä tällaisia yliluonnollisia kokemuksia että salaliittoteorioihin uskomista, niin niissä on, on hirveän vaikea tunnistaa mitään tiettyä ihmisryhmiä tai, tai tiedätkö, niin kuin jotain yksilöpsykologista yhtä niin kuin selittävää persoonallisuuden tai älykkyyden osatekijää tai jotain tällaista. Joo, tai joo. Sit, niinku, eikö ole myös, että, tai mitään niinku, sosioekonomista asemaa tai mitä muuta vastaavaa. Että... Joo, joo, tai koulutusta. Et, niin. et se, on, se, on, se on mielenkiintoinen juttu. Mielenkiintoinen juttu, että, ja sehän tietysti liittyy siihen, että jos sulla on tämmöinen outo kokemus, jonka selittää yliluonnollisesti, niin se, se kirjo on niin mielettömän laaja. Ja niitä kokemuksia voi olla niin hirveän monenlaisia. ja tota, Joku ihminen voi selittää sen arkipäiväisenkin kokemuksen yliluonnollisesti. Sanotaan vaikka, että... Että tota, joku, joku asia tippuu hyllyltä ja sitten sit on esimerkiksi joku läheinen kuollut. Niin, niin sitten sit voi olla, että siinä tilanteessa ja siinä tilassa niin tämmöinen arkinen tapahtumakin saa jonkun uuden merkityksen. Ja tota, sitten taas jollain on hirveän voimakas kokemus, sanotaan vaikka kuolemanrajakokemus. Tota, kuolee ja sitten elvytetään takaisin eloon ja, ja tota, sitten on, sit on lentänyt sen pimeän tunnelin läpi valoon ja, ja tavannut Jumalan siellä. Niin. Kyllä mä sanoisin, että siinä ehkä paatuneempikin tyyppi niin rupeaa miettimään, että mistä se on kyse, koska kokemus on niin voimakas. Mutta ehkä mitä mä haluan sanoa, niin on sitten se, että, että, että tämmöiset oudot ja yliluonnolliset kokemukset, niitä on tosi vaikea niputtaa yhteen. Niitä on niin älyttömän paljon. Ja mun näkökulmasta se tarkoittaa sitä, että aivot vaan pystyy tekemään mitä hämmästyttävimpiä juttuja. Että, että se on ihan uskomaton, minkälaisia kokemuksia meille voi syntyä eri, erilaisen kuin aivotoiminnan seurauksena. Mm. Ja tästä päästään ehkä siihen, mitä sanoit mulle just ennen kuin laitettiin nämä mikit päälle, oli se, että sun niin kuin, käsitys maailmasta on hyvin materialistinen. Niin ja Eli tämäkin keskustelu tulee pohjautumaan siihen. Joo, kyllä, kyllä. Siis se, on se, se on se lähtökohta. Se on se ehkä mun sellainen bias, minkä mä avoimesti myönnän. Että et, et, kun mä oon perehtynyt tuohon kirjallisuuteen suht koht, paljon, niin tosi selkeästi näyttää siltä, että et, et, et aivoista nämä tulee. Että... Et, et, mitä hullumpi juttuja niin, niin ihmiset kokee, niin niitä voidaan aivotutkimuksella, neurotieteellä, psykologialla ää, selittää. Et, et, et se on kyllä semmoinen, mikä tässä vuosien varrella on aika, aika niin kuin vakaasti mulle tullut semmoinen ajatus siitä, että, että ai, aivoihin nämä palautuu. Mm. Niinpä. Mm. Joo. Tota, mä mietin, että kun nämä käsittääkseni on kuitenkin tällaiset oudot ja yliluonnolliset kokemukset, tavallaan sellaiset, mitä, mitä ihmiset ei pysty jotenkin äkkiseltään selittää tai osaa Joo. selittää, niin ne, niihin liittyy kuitenkin usein, musta tuntuu siltä, että aika paljon on henkilökohtaista kokemusta ja tunnetta, mm -hmm. ja sitten niinku, ja että ne kokemukset on usein aika merkityksellisiä, niin kuin vaikka ne olisi negatiivisiakin, tiedätkö, joku pahan kokemus, tai joku unihalvauskin, vaikka se nyt ei ehkä on niin yliluonnollinen enää, mutta siis mm -hmm. silleen, että siellä jotain tärkeää, niin musta tuntuu, että tästä on vähän vaikea puhua sen takia, että ettei jotenkin niin kuin väkivaltaisesti noll, niin mitätöisi toisen kokemusta siitä, että Joo. hän on kokenut. Et miten sä itse ajattelet tätä asiaa, että vielä kun sä niin kuin tutkit näitä niin kuin ihmisten tekemiä havaintoja noista Joo. asioista, niin, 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 jotenkin, että onko se sun mielestä, niin kuin, tai miten, Miten tutkimuskentällä tätä asiaa lähestytään, tai miten sä Henkko lähestyt sitä asiaa, että joillekin asiat on tosi tärkeitä, ne voi kokea loukkaavana sen, että näistä puhutaan jotenkin silleen, että nämä palautuu aivoihin. Joo, ja kokeekin loukkaavana. Se on, siis kyllä, Joo. Ihmiset saatta, saattaa niin kun tosi pahastikin loukkaantua. Ja tässä tulee sitten vastaan tavallaan ne niin mun useat hatut, että toisaalta tässä on nyt tämä materialistinen lähestymistapa, tämä on tämä mun aivotutkijahattu, että... Et, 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 et aivot on se olennainen juttu. Mutta sitten sit mulla on myöskin semmoinen psykologihattu siellä, et, et, joka on sitten se, että et kun mä kohtaan ihmisiä, niin, niin mä ymmärrän sen, että että et monasti ne kokemukset sisältää tosi syviä merkityksiä. Sanotaan vaikka, vaikka tota, joltain henkilöltä on vaikka kuollut puoliso, jonka kanssa on ollut 40 vuotta naimisissa. Ja tota, sitten sen jälkeen hän kokee, että, et se puoliso on edelleenkin läsnä. Et se on siellä kuin niin siellä tota huoneistossa paikalla ehkä hän jopa näkee hänet ja kuulee hänet. Tämä on hyvin yleistä itse asiassa. Joo. Niin tilanteessa niin se on aika paha mennä sanomaan, että hei, toi on vaan sun aivoista tuleva illuusio, että ei se oikeasti ole siellä. Et, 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 aika niin tyly mennä siinä, no siinä niin kuin surutyön vaiheessa siinä, koska sit toisaalta sehän auttaa työstään sit suru ja menetystä ja, ja se, se kokemus on hyvin voimakas ja, semmoinen niin tukeva siinä, niin, niin, paha mennä sorkkimaan. Ja tämmöisiä vastaavia kokemuksia ihmisillä on paljon, ja sitten sit ihmisillä, ihmisillä, voi olla uskonnollinen vakaumus tai joku niin muu semmoinen maailmankatsomuksellinen juttu, minkä takia ne kokemukset, niin se kokemuksen yliluonnollisuus on tosi tärkeä asia. Niin semmoista tilanteessa mä voin ihan hyvin sanoa, että tämä että, että on ihan ok, että, tota, en, en mä, sua, että mä hyväksyn sun kokemuksen. Et, sä saat kokeen noin, sä saat tulkita noin, että ei se ole multa pois. Et mä tarjoan tämmöisen selityksen, mutta ei sitä ole pakko ostaa. Et tota, ei, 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 ole pakko hyväksyä sitä mun selitystä. Ja tämä on itse semmoinen muutos, mikä musta on tapahtunut tälle iän myötä, että musta tuntuu, että nuorempana mä olin sellainen tota, että et mä halusin ikään kuin käännyttää ihmiset materialisteiksi, että et, että kaikki on semmoisia rationaalisia aivotutkijoita, mikä ei tietenkään mahdollista. Mutta mä muistan, että nuorena se aiheuttimus ja ahdistusta, että mä en saanut ihmisiä uskomaan. Ja ehkä sitten kun on tässä vuosien varrella tavannut tosi paljon ihmisiä ja, ja, ja nähnyt erilaisia elämäntilanteita, kokenut erilaisia elämäntilanteita, niin se on jollain tavalla avautunut, että, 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 että ei kaikki halua eikä niiden tarvitse tulkita sitten sille ne voi tulkita se jollain muulla tavalla, ja se on ihan ok. Ja tota, se on oma elämä helpottanut tosi paljon, kun tämä voi hyväksyä. Että, et se tavallaan, tavallaan voi, voi sit nähdä sen niin maailmankatsomusten ja niin maailmankatsomusten diversiteetin voisi sanoa sille ja hyväksyä se. Sekin on mielenkiintoista. Se on musta tosi mielenkiintoista katsoa ja keskustella ihmisten kanssa, jotka sitten tekee jonkun toisen tulkinnan. Mm, niinpä, Joo, toi on kyllä ihan varmasti noin ja toi on mielenkiintoista kuulla, että sä oot jotenkin tullut sallivammaksi ja hyväksyvämmäksi ja sitten toisaalta nähnyt sen arvon, mitä niillä kokemuksilla ehkä ihmisille voi olla. Niin, niin, ja se on, se on mielenkiintoista. En, en ole päässyt itse reflektiossa niin syvälle vielä. Ehkä nuorena sitten jotenkin mustavalkoisempi, että haluaa saada muut siihen samaan porukkaan. Et se on niin vähän silleen joko tai. Niin, niinpä, joo. No joo, tämä menee nyt ihan ohi aihe, mutta tulee mieleen myös sellainen, että toisaalta kyllähän nuorena on myös sille jotenkin, että se sosiaalinen piiri itselle on myös niin tärkeä, että tavallaan on, on kauhean halu tuntea sille, että sä, sä oot niin samanlaisia, vaikka joo. jossain lähipi, lähipiiristä tai mm. ystäväpiiristä tai jotain, että sitten tulee sellainen niinku, minä ei ole niin vahva jollain tavalla joo. olemaan niin vaan silleen, ikään kuin joustavampi sille, että tässä on kaikenlaisia ajatuksia ja mä en mene silti hajalle, tai en mä tiedä. Joo, to mieleen? joo, toi on ihan totta. Että tavallaan ehkä nuorena, vaikka mun identiteetti on ollut ehkä semmoinen, se on niin aivotutkija ja skeptikko. Ja tota, sit sä kuulut siihen porukkaan tai et kuulu. Niin. Joo, toi on, toi on ihan hyvä selitys. Joo, niinpä. Mut, öm mitä minun piti sanoa vielä tuosta, että jos, jos muut ei periaatteessa usko ää, tai ajattelee näistä? Ää, niin, että tavallaan, miten sä itse koet, että onko se kuitenkin hyvin sitten tutkimusmaailman puolella? Onko se neutraalia niin näitä kokemuksia kohtaan? Koska mulla tulee äkkiseltään siis, mulla on sellainen taka-ajatus tässä, että mä ajattelen, että ehkä no, tutkijat ei ylipäätään ole hirveän tällaisia niin henkisiä, hengellisiä, usko uskovaisia. Niin kuin, ainakaan tuossa työssään tietenkään niin niitä esiin. Joo. Ja sitten toisaalta, toisaalta, voi liittyä jopa sellaista niin vahvaa, vahvaa, ateismia, kaikkea niin sellaista, mikä mm. kieltää niin tällaisia kokemuksia. On, onko se sitten niin jotenkin, koet sä, että nämä asiat on aidosti, kun sä tutkit noita havaintoja, niin niitä tutkitaan niin kuin neutraalisti? En mä osaa oikein ehkä selittää paremmin. Se, tota... <coughs> Suurimmaksi osaksi mun mielestä, Kyllä, siis siinä täytyy ajatella, että tutkimusta voi olla tosi monenlaista. Että ensinnäkinhan tämmöinen, voisi sanoa, onko se nyt sitten kansatieteellistä tutkimusta, että ikään kuin kartotetaan niitä ja, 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 ja kerätään niitä havaintoja, luokitellaan niitä ja, ja mietitään, että miten havainnot on muokkautunut ja liittyy muiden kulttuurien havaintoihin. Et tämähän on semmoista tutkimusta, joka ei ota kantaa niihin mekanismeihin. Tai ainakaan pitäisi ottaa. Kyllä se joskus saattaa ottaa, mutta se on ehkä enemmän sellaista analyyttistä kuvailevaa. Sitten on psykologista tutkimusta, jossa, jossa tota, kartoitetaan niitä kokemuksia. Sanotaan, tehdään vaikka semmoinen tota, tutkimus, missä kartoitetaan, että et minkälaisia kokemuksia tuossa tota, unihalvauksessa on ollut. Et, tota, mitkä on niinku, unihalvauksessa kuin niinku, tyypillisiä piirteitä, ja mitkä kokemukset ryhmittyy yhteen. Et tehdään joku faktorianalyysi ja klusteroidaan ne, ne tota, kokemukset siellä, jolloin sitten saadaan sellaisia niin kuin, kokemusfaktoreita. No sitten tavallaan nämä tutkimukset, missä mis ikään kuin kartoitetaan niitä kokemuksia, mitkä on tosi tärkeitä myöskin, että, et, et voidaan niin kun, ikään kuin ehkä hahmottaa jotain alla olevia mekanismeja, niin, tota, niin niissäkään, niissähän ei ota, oteta oikeastaan yhtään kantaa varsinaisesti siihen, että, että et, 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 mis, mistä se tulee. Ja sitten on nämä aivotutkimusjutut, jotka on se on aivotutkimus ehkä lisääntynyt eniten viimeisen parinkymmenen vuoden aikana. Ja siellähän taas sit, se on aika niinku suoraan sanottu, että he yrittävät selvittää, että mikä on tämän kokemuksen aivoperusta. Että mikä on semmoinen neuraalinen aivomekanismi, joka tämän voisi selittää. Ja sehän on nyt tämmöinen materialistinen lähtökohta ihan selvästi, että, et, et siinä ei oikeastaan annetaisi mitään tilaa millekään muulle tulkinnalle. Että se on siellä olemassa. No sitten on vielä olemassa semmoinen joukko tutkijoita, jotka on sille avoimesti, sanotaan esimerkiksi uskonnollisia tai, tai tota, avoimesti sellaista, että, että, ne ajaa jotain tällaista niin yliluonnollista tulkintaa. On vaikka sellaisia henkilöitä, jotka pyrkii todistamaan, että kuolemanrajakokemus on oikein. Ihan niin kuin akateemisia proffatason tyyppejä. Et niitä on myöskin, niitä on vähemmän. Ja, ja tota, ne on usein ongelmissa sen takia, että ne saa aika voimakasta kritiikkiä niistä. Sitten sit se tavallaan koska se todistaminen on se tosi vaikeaa, niin, niin sit, sit heille käy helposti sille, että he ajautuu julkaisemaan sellaisiin vähän sanotaan niin kuin sivuraiteen julkaisuihin ja, ja, jollain tavalla ajautuu akateemiselle sivuraiteelle. Että, et, tota, et, mutta niitä on olemassa myöskin. Mutta se, mitä tässä on oikeastaan niin kuin tapahtunut, sanotaan viimeisen 20 vuoden aikana, niin on se, että näitä ylipäätään on alettu tutkimaan. Et, tota, jos mennään mitä kauemmas mennään, sanotaan 2000-luvusta, mennään 90-luvulle, 80-luvulle, niin ne tutki, se tutkimuksen määrä vähenee todella, todella jyrkästi. Ja mä en ole ihan varma, missä johtuu, mutta osa syy saattaa olla se, että, että tällä tutkimuksella on ollut stigma. Ett, että, että on ajatus sille, että akateemisen uran kannalta niin ei kannata miksikään UFO-tutkijaksi ryhtyä, että, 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 jos nyt karrikoin. Siis, että ei kannata ottaa tämmöistä kummallista aihetta tutkimuksen kohteeksi, koska se häiritsee häiritsee akateemisturaa. Esimerkiksi yksi semmoinen maailman tunnetuimpi henkilö, jonka nimen mä nyt just unohdin, joka on kirjoittanut synestesiasta, joka ei ole se yliluonnollinen kokemus. Hän on itse voimakas synesteetikko. Hän on se, henkilö, joka toi synestesian silleen, voimakkaasti julkisuuteen 80-90-luvulla. Niin tota, kun hän alkoi tutkimaan sitä nuorena lääkärinä, niin lääkärikollegat sanoivat, että älä nyt synestesiaa rupeaa ainakaan tutkimaan, että, että se on uratuhoutu, jos se tällaista tosi kummallista asiaa. Et, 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 et se on sen verran esoterinen juttu, että et, et synesteetikot, niillä on, jotain, niin ne on jotenkin häiriintyneitä ihmisiä, että, että älä ryhdy tähän näin. Ja Tämä on tapahtunut 80-luvun lopussa, mikä on niin kuin tosi äskettäin. Näin. Ja Nykyään synestesiaa ajatellaan, että siitä on tosi paljon tämmöistä aivotutkimusta. Mutta ehkä tässä sitten on käynyt sillä tavalla, sanotaan 2000-luvun alusta lähtien, että, että, on itse asiassa huomattu, että, että, nyt nämä oudot kokemukset niin onkin ihan äärettömän mielenkiintoinen tutkimusaihe. Et varmaan niin sekä psykologiassa että neurotieteessä niin on käynyt sille, että, että semmoiset niin vanhat tutkimusaiheet rupeavat aika loppuun kaluttua. Sitten ruvetaan miettimään, että mikä on semmoinen uusi juttu, mitä mä voisin tutkia. Ja nuori tutkijahan, kun se miettii uraa, sanotaan, että sitten kun se on väitellyt, niin hyvä uravaihtoehto, vähän semmoinen hyvä uravaihtoehto on semmoinen, että rupeaa tutkiin jotain semmoista, mitä ei ole vielä tutkittu. Että löydät sen oman semmoisen ikään kuin alueen, missä voit ikään kuin brändäytyä sille tutkijana, että tämä on nyt tämä, mitä mä tutkin. Ja, ja, totta, ja se on helpompi tehdä tutkimusta, jos sitä aluetta alue, on hirveän loppuun kalottu. Ja mä luulen, että 2000-luvulla on käynyt silleen, että nuoret tutkijat on huomannut, hetkinen, että tota, kehosta poistumiskokemus, synestesia, kaikenlaiset muut oudot kokemukset, niin siellä ei yhtään tutkimusta, että tutkimaan sitä. Ja nyt ei olekaan, se ei olekaan ollut enää tabuaihe, vaan he ovat asiallisesti tutkimaan, ja, ja, siellä on loistokkaita uria luotu, tosi mielenkiintoisia asioita tutkittu, että se on ollut ja hyvä, hyvä valinta niille, jotka ovat lähteneet tutkimaan sitä. Mutta sitä mä en tiedä, että tarkkaan että mikä se muutos on ollut. Miksi Ysärillä sitä ei ole vielä tapahtunut niin paljon, mutta sitten 2000-luvusta lähtien se on tapahtunut, että se on tavalla tutkimuksen määrä on räjähtänyt käsiin. Ett, että, että, että joku juttu siinä on tapahtunut, että se on muuttunut silleen. Et kun usein sanotaan, että nämä oudot ja yliluonnolliset kokemukset on tiedemaailmassa tabu, niin se ei kyllä pidä paikkaansa. Että tutkimusta nykyään on nykyään todella paljon. Okei, okay, aika mahtavaa. <simppan> Joo, se on mielenkiintoista. On tosi mielenkiintoista, jep. Mitä sitten, kun, tota, jos, mietitään siitä, jos mietitään yksittäisiä yliluonnollisia kokemuksia? Sä oot tässä esimerkiksi äh, monta kertaa unihalvauksen jo. <simppan> <simppan> Se on ehkä niin kuin yliluonnollinen kevyimmästä päästä, silleen niin kuin, että Joo. ei voi ehkä sanoa esiluonnolliseksi. Mutta voitko kertoa, mulla olisi ehkä yksi, yksi niin kuin, nyt erittäin ajankohtainen kysymys tähän liittyen, koska eilen satuttiin puhumaan, kun mä, mulla oli kavereita käymässä täällä ja sitten toinen... Sitten mä kysyin niiltä yhtäkkiä silleen, kun mä muistin, että mulla on tää aamulla, että oletteko te kokeneet jotain yliluonnollista joskus? Ja toinen, toinen sitten kertoi, että on kokenut tosi usein noita unihalvauksia. Että se ei ehkä tavallaan ole yliluonnollinen, mutta mutta hän kokee, että, siinä on, että kun se pahuuden tunne on niin outo, niin voimakas ja aina niin samanlainen, niin siitä tulee sellainen olo, niin kuin, että, tässä olisi jotain, että tässä on nyt oikeasti jotain. Mä en tiedä mutta tässä on niin kuin jotain. Sitten mä niin googlasin Wikipediasta, vaan, että, että, että mitä tähän liittyy, tähän unihalvaukseen. Mutta mä en saanut ihan vastausta siihen, että mistä se johtuu, se, niin se pahuuden kokemus siitä. Joo. Onko sillä jotain niin selityksiä? Siis tota, se jollain tavalla, jollain tavalla niin kuin liittyy tämmöiseen, tai siinä on niin kuin monta palasta. Et, et siinähän on y yksi komponentti siitä on tämä läsnäolon kokemus. Et, tota, mm. et, et sehän on meille semmoinen ikään kuin samalla tavalla kun koetaan vaikka väri tai tota, äänenvoimakkuus, niin läsnäolo on samanlainen semmoinen yksi ikään kuin kokemuspiirre, mikä me voidaan erillisesti kokea. Ja jos jotain sopivaa aivoaluetta aktivoi tai vaikka jollain, jolla on epilepsia, niin ennen epileptistä kohtausta niin tulee, tota, tulee voimakas läsnäolon kokemus. Et, et se on semmoinen, niin kuin, joka a, a, a aivois voidaan tuottaa sille. Et sulle tulee semmoinen tunne, että tässä tilassa on joku muu olento läsnä. Eli tämä liittyy myös sit muihin vaikka Jumalan läsnäolon kokemuksiin. Kyllä, se, jo, se sen... voi olla mitä tahansa. Että niin. et, et sit, et sillä tavallaan voisi olla semmoinen niin kuin tulkinta ja sit sillä voi olla semmoinen tunneväri sillä läsnäolon kokemuksella. Et, et esimerkiksi naparetkeilijöillä, niillä on ollut lohduttava läsnäolo. Et, tota, et puhutaan tämmöstä kolmannesta miehestä, joka tuli semmoinen, semmoinen Ernest Shackleton, joka oli semmoinen 1900-luvun alkupuolella naparetkeilijä. Niin ne, ne joutuivat hirveiseen hirveäseen pulaan tuolla Etelänapamantereella ja valvo pitkään joutui kävelemään, kävelemään siellä tota, hirveässä tosi kauan. Ja Tuli se, niille tuli semmoinen kokemus, että, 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 siellä on joku läsnä, se on lohduttava ohjaava olento, sitä kutsutaan Shackletonin enkeliksi, kun se oli lohduttava olento. Ja usein tämmöisessä niinku kriisitilanteessa ihmisille voi tulla semmoinen lohduttava läsnäolo. No, sitten äh, leskeytyneille ihmisille, jotka suree, niin niille voi tulla läsnäolon kokemus, joka, jonka ne tulkitsee, että se on se niiden edesmennyt puoliso tai joku muu läheinen. No, siitä unihalvauksessa tulee myöskin läsnäolon kokemus, mutta unihalvauksessa se sama läsnäolon kokemus saa negatiivisen värin. Eli siitä tulee semmoinen tota, ikävä kokemus. Ja tätä on spekuloitu silleen, että se liittyy tämmöiseen ihmisen uhkahavainnointijärjestelmään. Eli uhkahavainto tarkoittaa sitä, että meillä on koko semmoinen, jos vähän yksinkertaista, niin semmoinen automaattinen tutka, joka havainnoi uhkia. Sanotaan jos vaikka, jos mä menen tuolla kävelemään pururadalle ja, ja taka, tälle syyspimeellä. Ja se on valaistus siellä, mutta sitten se muu mettä on ihan pimeetä. Niin tota, sitten mä kävelen siinä omissa ajatuksissa, niin yhtäkkiä mulla voi tulla semmoinen tunne, että, et, vähän semmoinen outo tunne, että mitä jos tuo metässä joku hiippari. Et se tulee semmoinen, jostain niin alitajunnasta pulpahtaa semmoinen niin kummallinen tunne. Että se tilanne tuntuu hiukan uhkaavalta. Se tulee jostain niin tyhjästä. Tämä on nyt uhkahavainnointijärjestelmä työssään. Että se ikään kuin hälyttää, että tässä tilanteessa on ehkä sellaisia uhkaavia piirteitä, että check mistä on kyse. No sitten mulle käy kyllä silleen, että sitten sit mä ajattelin, että okei, no niin höpö höpö, että tota, et, eihän siellä nyt tietenkaan mitään, että mä oon tässä niin kuin, kotiin on 500 metriä matkaa, tämä on tämä mun turvallinen purua, tai ei tässä ole mitään. Eli toisin sanoen mun, niin kuin voisi sanoa tämmöinen toiminnan kontrolli, niin tota, ikään kuin inhiboi, laimentaa sen pois. Mutta sitten kun me ollaan unihalvaustilanteessa, niin unihalvaustilanteessa niin, niin tulee se läsnäolon kokemus ja se tilanne on muutenkin semmoinen kummallinen ja pelottava. Voit olla kaikenlaisia hallusinaatioita. Sä oot halvaantunut, ei, ei tunnukaan kivalta. Että et siinä on semmoinen epämiellyttävä tunne muutenkin. Ja nyt on spekuloitu silleen, että tässäkin tilanteessa niin uhkahavainnointijärjestelmä aktivoitu. Et, et, se on varmaan ihan luonnollista. Hei, sä oot sun pimeässä makkarissa ja siellä on joku. Niin kai kyllä vähän niin uhkaava tilanne. Mutta nyt tässä tilanteessa, kun me ollaan siinä unea rajamailla, niin meillä ei olekaan nyt sitä niin kuin aivokuori kuin aivokuorikontrollia siinä, että se mekanismi, joka yleensä ikään kuin rupeaa tulkitsemaan sit tilannetta, niin se ei toimikaan, jolloin sitten se uhkan kokemus pääsee vellomaan sille ihan vapaasti. Että se pääsee silleen niin kuin se uhkan kokemus kiihtyy ja kiihtyy ja kiihtyy ja, kiihtyy ja, ja voimistuu. Ja, tota, ja siitä, siitä tulee semmoinen niin uhkan ja pahuuden kokemus. Mulla on ihan omakohtainen esimerkki tästä näin. Mähän tota, ää, monissa haastatteluissa ja luennoissa on naureskellut, että, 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 mulla ei ollut mitään yliluonnollisia kokemuksia. Mä oon tämmöinen putkiaivo, materiaalistinen putkiaivo, mutta mulla ei koskaan tapahdu mitään. Tulisin nyt joskus unihalvaus, että, että, olisi jotain mielenkiintoista. Ja tota, sitten mulla yhden kerran tuli. Se oli semmoinen tota, sunnuntaipäivä ja mä olin ollut perheen kanssa ulkoilemassa. Ja mä olin hyvällä tuulella, mä olin just saanut apurahan mun kirjaa ja semmoinen niin kuin hyvä fiilis. Ja mä menin vähän aikaisemmin nukkumaan. Ja tota, sitten jossain vaiheessa iltaani tai yötä niin mä heräsin ja, ja tota, sitten mä kuulin, että, että tota, meidän asunnossani portaat narisee. Ja mä tiesin, että lapset ei liiku öisin. Ja tota, mä ajattelin, että mun puoliso on varmaan tulossa yläkertaan. Sitten mä yhtäkkiä kuulin, että, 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 mun puoliso hengittää mun vieressä. Ja sitten tuli semmoinen vähän niin kuin, vähän niin se elokuvaleikkaus, että yhtäkkiä siinä sängyn päädyssä oli jotain. Mm. Ja tota, mä en nähnyt mitään, mutta mä tunsin, että siinä on, siinä on joku niin kuin, jotain niin kuin semmoista niin kuin pahan tahtoista. Ja mä olin aikaisemmin uhonnut, jopa puolisolla oli, ja jossain julkistikin uhonnut, että sit kun mulle tulee tämmöinen unihalvaus, niin mähän analyyttisti, analyyttisesti. Minähän säikähdä, koska mä tiedän, mistä on kyse. Että mä niin kuin nautin matkasta ja tarkkailen sitä tilannetta koska mä oon lukenut siitä sata artikkeliä, niin mä ihan varmasti tiedän, että siinä ei oikeasti mitään uhkaavaa. No, sit kun mä oon siinä tilanteessa, niin eihän mä voi tehdä mitään. Se kauhu ja paniikki, niin se vyöryy mun uli ylitse silleen. Mä en millään tavalla pysty rationaalisti kontrolloimaan sitä. Ja tota, sit mä yritän niinku huutaa mun puolisolle jotain, mutta mä en saa mun kulkusta tulevaa semmoista niin kuin korinaa. Ja se oli jännä, se kuulosti semmoista niin kuin sähköiseltä rätinältä. Ja tota, naps, sit mä herään. Se oli tosi nopeasti se kokemus ohi. Mutta tämä on niin kuin esimerkki siitä, että, että mun sanotaan, aika laaja tieto siitä asiasta ja valmistautuminen siihen tilanteeseen, niin ei auttanut mitään. Että mulla ei ollut sitä aivokuori aivokuorikontrollia siihen tilanteeseen, jolla mä voisin hallinnoida sitä tilannetta, jolla mä saisin sen jutun, jutun ikään kuin sen tunnereaktion hallintaan. Siis ylipäätään tunnereaktioiden semmoinen tietoinen kontrolli, se on tosi tärkeää että meidän arkielämälle, että, et, et voidaan tavallaan niin kuin, että se on niin kuin tilannesidonnaisesti, sanoa soveliasta se tunneilmaisu, että et, et aina tulkitsee sen tilanteen, et, et jos ei ole esimerkiksi sovelias silleen, näyttää ärsyyntymistä, niin sitten me niin painetaan se alas sille, et, et se on niin kuin tämmöinen ihan arkipäiväinen mekanismi. No pakko kysyä tuosta vielä, että se, kun sinulle tuli se unihalvaus, niin sä et pystynyt säädellä sitä mitenkään, mutta muistitko sen, että sä tiedät tästä asiasta? En. Mä, mä en siinä tilanteessa, Joo. mä en edes pystynyt ajattelemaan sitä. Että et se tuli sille niin nopeasti. Et se oli semmoinen niin puhdas läsnäolon ja kauhun kokemus. Että et siinä kaikki semmoinen järjellinen ajattelu, tai semmoinen analyyttinen, semmoinen kylmäverinen ajattelu on poissa. Et se se, se, edustaa, se on tosi mielenkiintoinen semmoinen puhdas pelon ja kauhun kokemus, mikä siitä tulee. Mutta se, oli musta, se oli ihan oikein mulle. Se oli, se hyvä, oli kyllä että... niin oikein. Joo. niin, kyllä, että tota, et et, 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 mä että turha tulla sorvi pysty selittämään, että kerrankin koin jotain kummallista. Niinpä, aika hyvä. Toive toteutu. Mm. Sitten mä tein etukäteistyöskentelyä, mä tiedän, että sulla on myös kokemuksia tuosta enneunesta. Joo. Eikä näin? Joo. Joo. Ja, ja tämä on nyt sellainen, mistä mä haluaisin tietää myös lisää, että Joo. mistä, tota, mistä ennenunet johtuu. Eli se, että ihminen, ihmiset näkee jonkun tilanteen unessa ja sitten se tapahtuu oikeasti. Joo. mistä on kysymys? Joo, niin tota, sehän on sellainen niin kuin, jälleen kerran monimutkainen ilmiö, voisi sanoa, että, että se, siinä on, siinä on monia taustalla olevia mekanismeja. Ja tämähän on itse mitä mut ehkä yleisimmin tullaan kertomaan tai kysymään. Että, tota, okay. et, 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 se on ehkä semmoinen yleisin juttu, mitä tapahtuu. Ainakin aikaisemmin, kun mä olin Skepsiksen toiminnassa sille mukana, että mä olin jossain messuilla, niin, niin siellä aika usein tuli, että no, terve herra skeptikko, että, että nyt mä näin tämmöisen ja tämmöisen unen, ja sitten seuraavalla viikolla tapahtui tämmöistä, että selitäpäs tämä mulle. Ja tota... Noitahan on vaikea selittää. Mun on niin kuin pakko sanoa, että en mä totta selittää. Että näki unta siitä, että, autos, et, tota, autosta puhkes rengas ja sitten puhkes rengas. Niin en, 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 mä voi millään tavalla niin rationaalisesti selittää. Sehän tuntuu ihan oikealta enteeltä. Mutta se mitä mä voin tehdä, sen sijaan että mä puutun siihen spesifiin uneen tai spesifiin enteeseen, niin mä voin sanoa, että okei, että on olemassa altistavia tekijöitä että siinä tavassa, miten me ajatellaan ja miten meidän aivot ja kognitio toimii, niin siinä on sellaisia altistavia tekijöitä, jotka altistaa meidät sille, että me nähdään tai me koetaan illusorisia enteet, voisi sanoa sille. Eli kyse on tämmöistä valikoivasta muistamisesta ja valikoivasta havaitsemisesta. Eli toisin sanoen, kun me nähdään, esimerkiksi me nähdään vaikka pari unta joka yö, niin se on vuoden aikana aika monta unta. Ja ne unethan usein liittyy sellaisiin arkipäiväisiin asioihin, ne liittyy semmoisiin juttuihin, mitä me odotetaan tai mitä me pelätään tai mitä me ollaan kauheasti mietitty tai mitä on just eilen tapahtunut. Että ne, se on semmoinen niin tota, linko, joka linkoo sieltä. Se sekoittaa semmoisia niin meidän ajatuksissa juttui. juttuihin. Tota, sanotaan vaikka, että jos joku jääkäs sukulainen on kovin vanha ja huonokuntoinen, niin, niin, jollain tasolla me ainakin mietitään esimerkiksi sitä, että mitä se kuolee, että kamalaa. Et, et, et se, se jossain niinku pyöriisi ajatus silleen Ja me nähdään niitä unia. Mutta olennaista nyt, miten tämä meidän mieli toimii, sit, on, on sit se, että et tota, jos me nähdään joku uni, jos tapahtuu jotain, ja me muistetaan, että olipas outo uni silleen. Ja sit sille, ja sitten sille ei ole mitään vastinnetta todellisuudessa, niin me unohdetaan se välittömästi. Me ei kiinnitä siihen mitään huomiota. Mutta sitten jos siellä on se linkki, että et, et tapahtuu joku asia, joka voidaan tulkita ennen uneksi niin silloin meille tulee tosi voimakas kokemus siitä, että näiden kahden asian välillä on yhteys. Ja tulee tosi voimakas kokemus siitä, että tämä toinen asia ennustaa tämän toisen. Ja tämä on tavallaan semmoinen, mitä on itse monissa tutkimuksissakin huomattu. Tästä on tehty monia semmoisia nokkelitutkimuksia, joissa on huomattu se, että, että jos, jos meillä on, on vaikka semmoinen tutkimus, missä missä tota, äh, ihmisille annettiin tämmöinen, tämmöinen äh, nuoren naisen päiväkirja. Ja se, se oli kirjoittanut siihen päiväkirjaan sen unia, ja sitten se oli kirjoittanut siihen päiväkirjaan, että mitä silloin tapahtunut päivän aikana. Se oli sellainen fiktiivinen, se ei ollut todellinen päiväkirja. Ja tota, se, mitä ne koehenkilöt ei tiennyt, oli se, että siinä oli itse asiassa sotkettu sellaisia tapahtumia, että, että, että välillä oli silleen, että joku uni toteutui. Että oli vaikka silleen, että, että, että noin, niin näki unta, että tapaa kiinnostavan miehen, ja sitten sattukin tapaamaan kiinnostavan miehen. Tai sitten ei. Ja ne oli silleen sotkettu niiden koehenkilöiden välillä. Ja niille koehenkilöille sanottiin, että, että nyt sä luet tämän unipäiväkirjan ja tämän päiväkirjan, sun pitää arvioida tämän henkilön persoonallisuus. Et kirjoita sen jälkeen lyhyt persoonalliskuvaus, minkälainen tyyppi se on. Ja ne teki työtä käskettyä, mutta sitten sen jälkeen yllättäen, mitä niille oli kerrottu, niin niille kohenkilöille sanottiinkin, että niin muuten, että täällä oli uni ja sitten oli tapahtumia, että mitä mieltä otetta, että kuin hyvin nämä unet ennusti näitä päivän tapahtumia. Ja nyt siellä oli yhtä paljon semmoisia unia, jotka ennusti jotain, ja yhtä paljon semmoisia unia, jotka ei ennustanut jotain. Ja nyt huomattiin se, että ne koehenkilöt muisti tosi hyvin ne, mitkä oli ennustanut jotain. Eli, eli tavallaan sitten ne sanot, että kyllä, että, että näytti siltä, että ne unet ennustaa aika hyvin, koska ne kiinnitti niihin tai muisti niitä enemmän. Eli tämä on sellainen esimerkki. Näitä on muitakin vastaavia kokeita tehty, jos huomataan, että me ikään kuin... Äh, Kiinnitetään yhteyksiä enemmän huomiota ja sitten meillä on sellainen niin kuin narratiivinen taipumus, että me myöskin niin kuin muokataan niitä meidän kokemuksia niin kuin niiden tapahtumien mukaan. Eli ne, ne ei ole koskaan silleen, silleen niin kuin puhtaita. Tässä mä voin kertoa niin henkilökohtainen esimerkki, mullakin on tullut tämmöinen ennen. Tämä on semmoinen, minkä olen kertonut omassa, monessa paikassa. Tota, tämä on tota mun Arno Kotro-esimerkki. Eli elikkä, elikkä semmoinen juttu, että mä haluan Arnon kanssa kruunuhaa yläasteella, niin me rinnakkaisluokille. Me ei oltu luokille, mutta me ollaan niin tunnettu. Ja tota, mä sitten yhtenä aamulla olin menossa Krunikkaan töihin ja, ja tota, oli jossain junassa lueskellut jotain Arnon kolumnia jostain ja se oli siellä mun tosi hyvä. Mä ajattelin, että vitsit on hyvin kiteytetty juttu, että, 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 että taas se on niin osannut tiiviisti kirjoittaa tämän asian tosi hyvin. Ja sitten mä niin kävelin Unionin katua ylittävää suojatietä ja sit mietin, että, että mitä sille Arnolle mahtaa kuulua sitten se kävelee mua vastaan. Just kun mä mietin sitä. Ja mulle tuli voimakas subjektiivinen tunne siitä, että nyt näiden kahden asian välillä on yhteys. Se oli semmoinen ylitsevuotava voimakas kokemus, että mä olin ennustanut Arnon tulemisen. Mutta sitten tietenkin mun sisäinen skeptikko 500 millisekunnin kuluttua tulee sieltä, ei, ei, tämä oli pelkkää sattumaa. Ja jos tässä nyt tekee semmoisen nelikentän, rupeaa niinku kuin että kuinka monta kertaa mä oon elämäni aikana lukenut jonkun Arnon tekstin, sanotaan vaikka 50 kertaa, ja koskaan ei ole Arno tullut sen jälkeen vastaan. Eli tota, ja sitten kuinka monta kertaa mä oon törmännyt Arnoon sattumalta elämän aikana kaupungilla, ehkä 6-7 kertaa. Ja sitten kuinka monta kertaa olen kävellyt kroniikassa, ehkä sanotaan 10 000 kertaa. Mutta mun aivot ei kiinnitä näihin mitään huomiota, koska nyt nämä tilastot osoittaa, että, että sillä mun lukemisella ja Arnon kohtaamisella ei ole mitään yhteyttä keskenään. Et mun lukeminen. Arnon tekstin lukeminen ei ennusta tästä Arnon kohtaamista. Mutta aivot viisveisaa näistä tilastoista, vaan ne kiinnittää huomiota tähän yhteen yhteyteen ja nostaa sen siinä stageelle, että hei, kato tätä. Että tässä on nyt jotain tosi mielenkiintoista. Ja tässä on minusta semmoinen kuin ennen semmoinen ydin, että me kiinnitetään suhteettomasti huomiota näihin tällaisiin ää, ikään kuin yhteyksiin. Se on niin kuin valikoivaa muistamista ja valikoivaa havaitsemista. Mutta tämä on pelkkä meidän alttius. Et jos joku tulee sanomaan mulle jonkun unen, niin kun varmaan nytkin moni katsoista miettii, että mutta se mun ennen ei kyllä ollut tommonen. Ja mä myönnän, että mä en pysty jostain niin unesta, joka on jo tapahtunut, joka on jo ennustanut jotain, niin en mä pysty sanomaan mitään siitä. Et, et sehän saattoi olla enne tai saattoi olla jotain muuta. Että et, et tavallaan sitten tämä meidän psykologinen alttius, niin sitä ei voi käyttää selittämään menneitä ennen unia, että ne tavallaan jää selittämättömiksi, ei niihin ei enää pääse käsiksi, voisi sanoa mm. mm. Niinpä, joo. Tossa toi on tosi kiinnostavaa ja sitten tuntuu, mulla tulee noista mieleen myös, että ihmiset jotenkin, siis on, että halutaan tehdä narratiiveja, mutta sitten myös justiin, että siinä on sellainen joku perustavanlaatuinen selviytymismekanismi ihmisille, että niitä käytetään niin kuin oman, oman psyykkisen jotenkin jäsentyneisyyden ja eteenpäin menemisen hyödyksi usein erilaista informaatiota. Ehkä noitakin, että jos tavallaan näkeekin jonkun enneunen, niin sitten ajattelee, että sit näkee pahaa unta, sitten se tapahtuu, sitten on sillä että voi ei. Mutta sitten rupeaa ajattelemaan vaan, että no hyvä, että mä näin tästä unta, että mä olin varautunut tähän paremmin kuin mä näin unta. Saat se tavallaan, tulkitsee positiivisesti niitä kokemuksia itselle tai jotenkin käyttää niitä, en mä tiedä onko toi yleistä, mutta muun tulee jotain kuullut tuollaisia, niin niitä käytetään sitten niitä omia havaintoharhoja, tai mitä ne nyt onkaan, niin sitten jotenkin itsensä tukemiseksi. Joo, siis siis varmaan se tuossa on semmoista, niin ja jos vielä nousee näiden unien yläpuolelle, niin sitten sit, siinä on yleisemminkin semmoinen niin taipumus luoda merkityksiä, ja taipumus luoda semmoinen positiivinen narratiivi, mm. että et, et semmoinen, että et, mä oon tehnyt suhtkot fiksuja valintoja, joskus, joskus jotain virheitä, mutta keskimäärin aika fiksuja valintoja, mä oon hyvä ihminen ja haluan hyvää muille, on oon tehnyt suurimmaksi osaksi hyviä juttuja. Ja semmoinen ikään kuin positiivisen merkityksellisyyden narratiivi omasta elämästäni, niin Se ehkä liittyy siihen, että, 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 että nimenomaan niin kuin yritetään tulkita asiat sillä tavalla, että et, niillä olisi joku merkitys siellä elämässä, että, että, että se, se, tarkoittaa jotain. Tämä on ehkä vähän samaa, mitä sä ajat tuosta takaa. Joo, justin niin. Ja ylipäätään ihmisillä on vähän positiivisempi, tai siis ihmisillä, jotka ei ole masentuneita, on vähän positiivisempi käsitys siitä, mitä ehkä se realiteetti on. Joo, Jotenkin jo, kyllä. sitten tavallaan niin tukemaan sitä. Ja sitten toisaalta... Ähm, jotenkin käsitystä itsestä. Mut si ja sitten se on mielenkiintoista, että vaikka ne asiat olisi niin negatiivisia, vaikka niin kuin mä sanoin siitä mun kaverin äh, nämä, mikä tämä on, niin niin halvauskokemuksista. Mutta jos ne olisi jotain yliluonnollisempia kokemuksia, niin tämä mun kaveri tulkitsi sen kuitenkin silleen vähän niin kuin positiivisesti. Että et tavallaan jollain tavalla tää on kuitenkin niin kuin mulle hyvä ja aika kiinnostava. Vaikka ne oli ihan järkyttäviä kokemuksia. Joo, jo. ja, ja, ja niin kuin semi-usein tuli niitä. Joo. Niin sitten sama ehkä näissä, tai mitä mä oon käsittänyt, että et ihmiset sit, sellaiset tosi pahatkin asiat, vaikka kun pahan kohtaaminen, paholaisen kohtaaminen, joku niin kuin suurempi negatiivinen voima tai joku, niin ne jotenkin tulkitaan kuitenkin aika usein kai tärkeiksi tällä. Joo, siis toi on ihan meidän in, inhimillinen taipumus. Et, et, mun mielestä meillä on semmoinen niin ikään kuin mielenterveyttä ylläpitävä taipumus tulkita asioita parhain päin. Ja just niin kuin sanoit, pikkasen silleen, niin ruusunpunaiset lasit päässä, että, et sille yltiö ja tota, et, et nyt liikaa niinku pikkuasioista ja painetaan ne negatiiviset asiat ikään kuin pinnan alle. Että. Mm, niinpä. Tota, mä haluaisin puhua myös, odotaisi mä katsoa, onko mulla näistä yliluonnollisista kokemuksista vielä jotain erityistä, mitä mä halusin sulta kysyä, mutta sitten mä haluaisin liittyä myös vähän niin kuin puhua tuosta salaliittoteoria hässäkästä. Öm, no ehkä me muuten puhuttiin aika hyvin mua kiinnostavista näistä, mutta tulee vielä mieleen, että onko hallusinointi yliluonnollinen kokemus sun mielestä? Öö, ei. Et hallusinaatiohan voi tulla tosi monesta syystä. Et, taustalla voi olla monta asiaa. Ja tota, se voi tulkita yliluonnolliseksi. Siis, että... jos vaikka nyt illalla näkee vaikka paholaisen tai enkelin makuuhuoneessa, niin, kyllä sillä aika selkeä semmoinen yliluonnollinen tulkinta on. Tai, tai näkee jonkun tontun jossain metsässä. Niin, kyllä se ne, antaa hyvin paljon semmoista materiaalia yliluonnollisille tulkinnoille. Ehkä saanko mä tarkentaa vielä? Joo. Ehkä vielä tarkennan, että kun mulle hallusinaatiot on tuttuja niin kuin psykoosista Joo. ja sitten toisaalta päihteistä tulevia hallusinaatioita, Joo. niin sitten, sitten on vielä kai sitten sellaisia hallusinaatioita, että ihmiset näkee just jonkun, oikeasti jonkun toisen ihmisen tai enkelin tai jotain tällaisia, mitä mä sitten niin mietin, että mit, onko ne samantyyppisiä hallusinaatioita, mitä liittyy näihin äh, psykoottisiin kokemuksiin tai tai päihdekokemuksiin, vai onko niissä jotain eroa? Vai... Niin, Tuohan to, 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 to on itse tosi olennainen kysymys, että, että, että halusinaatio, halusinaatioitahan voi tulla tosi monissa muissakin tilanteissa kuin psykoosissa, ja, ja sitten jossain päihdekokemuksissa tai jossain muissa aivosairauksissa esimerkiksi. Että tota... Että hallusinaatio ei läheskään aina välttämättä ole merkki siitä, että, että, että olisi menossa psykoosiin. Se voi olla totta kai, että, mutta, mutta ei välttämättä. Että mm. Hallusinaatiohan voi tulla esimerkiksi, jos valvoo kauan. Se on varmaan semmoinen, veikkaisin, että Suomen yleisi hallusinaatio, mikä tulee tuolla armeijassa. Kun tota, ar armeijassa tulee varmaan monille semmoisia valvomiskeikkoja. Niin tota, monet, monethan puhuu siitä, että, että sitten oltiin siellä mettäkeikalla ja tota, vuorokauden oli valvonne oli siellä vartiossa, niin jo rupesi pikkuukot hyppiä siellä kuusikossa. Et se on ehkä semmoinen niin tyypillisin, tyypillisin, suomalaisen miehen hallusinaatio, mistä sitten pari olojen jälkeen puhutaan. Tota, mutta, mut olennaista on niin kuin se, että tosiaan niin kuin väsymys, ää, syvä suru, sitten tämmöinen monotonia, aistieristys, ää, sitten myöskin tietyt näkövammaisuuden lait, jos on heikko näköinen, niin siellä voi olla tosi helposti hallusinaatioita. Et, et, et on tosi monia tämmöisiä hyvinkin rikkaiden ja monipuolisten hallusinaatioiden luokkia, jotka ei liity psykooseihin. Et, tota, et sit täytyy olla jotain muitakin piirteitä, jotta sit voidaan sanoa, että et, et se, on, se on psykoosi. Et, et se on musta semmoinen mielenkiintoinen asia. Et, tota, et jos, jos, esimerkiksi on valvonut tosi kauan, niin ei kannata säikähtää, että jos niin näkee jotain kummallista. Tietenkin jos valvoo riittävän kauan, niin se johtaa psykoosiin, mutta tota, se, että näkee jonkun lievän hallusinaatio, niin se ei välttämättä ole vakavaa. Siis se kertoo vain siitä, että kannattaa mennä nukkumaan. Mm, niinpä. Ja onkohan niin, niin että tällaiset, niin kun, että ne tulee usein justi. joskus. Koska jotain, mä luin jotain ihan peruselämänkertakirjaa, ja sit siinä ihminen oli nähnyt nähnyt jotain yöllä ja sitten se oli niinku herännyt, herännyt tota, ollut Aki Hintsan jo se kirja, ja sitten se oli jotenkin nähnyt jonkun, justiin jonkun enkelihomman tai näin, hän oli joo. uskovainen ihminen, niin, niin sitten mulla tuli siitä heti mieleen, että no teksä sä työllä herännyt, sä oot silleen niin aivot ei varmaan käy ihan niinku, täysiä ja sit sä nukahdat, että onko ne yleisiä, että et ihminen vaikka herää, herää yöllä ja sitten tulee hallusinaatioista nukahtaa. Tai et se on jotenkin sinne vähän välitilassa, Joo, siis niitä, sanotaan, niitä sanotaan hypnagogisiksi ja hypnopomppisiksi hallusinaatioiksi, ah. riippuen siitä, että tapahtuuko se heräämisen yhteydessä tai nukahtamisen yhteydessä. Ah. Ja, tota, ja idea on siinä, että se on sellainen tilasekaannus. Samalla tavalla kuin unihalvaus on tilasekaannus, että valvetila unitila menee sekaisin, niin myöskin nämä hallusinaatiot on, on sellaisia niin kuin tilasekaannuksia. Että jos yksinkertaistaisin, niin se, se on niin kuin sellainen, että sä näet sun reaalimaailman, mutta sitten, tota, sitten sun aivot projisoi niitä unikuvia sinne reaalimaailmaan. Se on tavallaan tämmöinen kuin koneet lisätyn todellisuuden laitteet, joku tämmöinen HoloLens, missä sä voit katsoa suolkkarisotaan tai tämmöisiä graafisia ahmoja. niin Kyse on vähän samasta, että aivot projisoi sinne tilaa niitä unikuvia, just vähän yksinkertaista. Että se on tilasekaannus, että on kahden eri tajunnantilan piirteitä. Joo, niinpä. Okei, okay, hyvä. Hyvä selvennys. Tota, nyt mä en halua tehdä tästä liian... Niin kuin yksi yhteen vetävää, niin voiko sä vetää sillä nyt, kun me jutellaan vielä hetki salaliitoista, <coughs> <coughs> niin, et, koska sitten tiedän, että kuuntelijoissa saattaa olla, jos, jos tota noin joku äh, esimerkiksi rokotevastainen ihminen kokee tulleensa haukutuksi salaliittoteoreetikoksi ja kuuntelee tätä podcastia nyt, ja sitten nyt mä vielä yhdistän ne yliluonnollisen kokemuksiin ja niin teen sille jotenkin tosi tukalaksi hänen oltavansa. Mutta millä tavalla nämä, koska mun mielestä kuuluu millä tavalla, ikään kuin tällaiset oudot kokemukset ja salaliitot jotenkin liittyy yhteen. Pystytkö sä tehä jotain niin kuin, ä, siltaa niin kuin yhtäläisyyttä tai erontekoa? koska mulla ainakin tulee mieleen että se on jotain niin kuin samaa kuitenkin ollut, että ikään kuin jotain tietyn tyyppisiä tulkintoja tehdään. Niin, mene. niin toi, toi ehkä toi mikä tuosta tulee mieleen, niin on, on, on se että, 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 että puhutaan semmoista salaliitto mielentilasta se on tota, semmoinen ajatus siitä, että et, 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 kun on mietitty, että mikä ennustaa salaliittoteoreiden mm. uskomista. Ja siis tälleen niin kuin, psykologinen aivotutkijan näkökulmasta tietysti semmoinen niin kuin, mielenkiintoinen tosiasia että et toistaiseksi ei oikein mikään. Että et, et sitä on hirveän vaikea ennustaa. Mutta yksi asia ennustaa, se on se, että jos sä uskot yhteen salaliittoon, niin sä uskot todennäköisemmin toiseen ja kolmanteen salaliittoon. Eli, yeah. eli jollain tavalla on joku semmoinen mielentila, joka edesauttaa sitä, että, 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 että sä uskot helpommin salaliittoihin. Mutta tästä täytyy olla musta tosi varovainen, koska tästä käy helposti sille, että, että kategorisoidaan ihmiset niin meihin ja noihin. Että, että toisella puolella ollaan me, me ollaan rationaalisia tyyppejä, me ei uskota salaliittoihin, ja sitten toisella puolella on ne niin tyhmät salaliittouskovaiset, jotka on irrationaalisia, jollain tavalla höhliä. Ja, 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 sen takia ne uskoo niihin naurettaviin salaliittoihin. Tämmöinen kahtiajakokategorisointi kategorisointi on mun mielestä vaarallista, kun siihen liittyy tämä tämmöinen niin salaliittoteoreetikon käyttäminen semmoisena haukkumanimenä. Ja se ydinasia tässä on se, että, että, meissä kaikissa on se alttius uskoa salaliittoteorioihin. Eli, eli me, se on tavallaan osa meidän sellaista luontasta ää, tiedon käsittelyä, miten, miten me hahmotetaan maailmaa, niin sen seurauksena meillä on myöskin taipumus nähdä salaliittoja. Musta hyvä esimerkki on esimerkiksi YT-neuvottelut. Mä oon ollut vuosiin sitten Nokial töissä ja jossain vaiheessa se rupesi olla aika usein YT-neuvottelu. Musta tuntuu, että se oli kevätyyteet ja syysYT, että niitä oli tosi paljon. Ja jossain vaiheessa, niin joissain ihmisissä, niin ne. YT-neuvottelut herätti voimakasta ahdistusta. Se on aika ikävää, että mietit, että kuka saa potkut. Ja se käynnisti semmoisen voimakkaan spekulaation siitä, että, mitä hän mahtaa tapahtua. Ja, ja sitten sit joku jossain lounaalla sanoi, että, että joo, no siellä seiskakerroksessa se, se, johtaja tota, jutteli aika kiihtyneen näköisenä tämän ja tämän johtajan kanssa, että mitä hän siis tarkoittaa. Sitten kaikki spekuloi hirveästi, että, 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 mitä tämä tarkoittaa. Eli toisin sanoen tämä tämmöinen ahdistava tilanne, tiedon puute, aiheutti ihmisissä sellaista spekulointia siitä, että, että, mitä tässä sosiaalisessa rakenteessa tapahtuu, onko jotain piilotettuja motiiveja, jotain juttuja, että halutaan, esimerkiksi tämä tutkimussuunta halutaan lopettaa, tai toi ryhmä halutaan lopettaa, tai toi henkilö ei tykkää tästä henkilöstä. Tämmöinen hirveä spekulointi. Tämähän on tämmöistä arkipäivän salaliittoteoretisointia. Eli me koko ajan muodostetaan ajatuksia, olettamuksia ihmisten mielentiloista, ihmisten aikeista ja tämmöistä sosiaalista rakenteista. Ja nyt sitten salaliittoteorioissa niin tämä kohdistuu sit joihinkin tällaisiin asioihin, jotka on ehkä niin meidän välittömä ympäristö ulkopuolella. Se ei olekaan se oma työpaikka tai oma opiskelupaikka, vaan se jollain tavalla laajenee kauemmas. Se etääntyy semmoisiksi joksikun tämmöisiksi piilossa oleviksi kaikkivoiviksi toimijoiksi, jotka sitten vetelee naruista siellä, siellä kulissien takana. Mutta mut, olennaista on se, että se ydin, ne prosessit, mitkä saa sen aikaan, niin ne on meillä kaikilla. Mikä tarkoittaa sitä, että kellään meistä on varaa ylimielisyyteen. Jokaisemme kannattaa tarkastella niitä omia uskomuksia kriittisesti, että et miten se mun teoria siitä tai tästä, niin pitääkö se paikkansa vai ei. Mutta toisaalta on tietenkin silleen, että et onhan olemassa salaliittoteorioita, jotka on höhliä. Että et, et, et et, et onhan olemassa salaliittoteorioita, jotka on selvästi semmoisia, että et, et, ei vaikuta kauhean rationaalisesti uskoa siihen, jotkut tämmöiset lis liskot, jotka hallitsee maailmaa tai jotain muuta tämmöistä. Että et, et, et onhan se mielenkiintoinen kysymys, että minkä takia ihmiset, ihmiset niihin haluaa uskoa, mikä se on vetänyt ihmiset uskomaan niihin. Niin, ja sitten toisaalta eikö tuossa tulla myös siihen tavallaan, missä määrin, en mä tiedä, jos haluaa ha ha ajatella tätä haitan kautta, Joo. että missä määrin, että jossain vaiheessa varmaan joku teoria. On niin kuin oikeasti haitallinen. Mutta jossain määrin niin ei ollenkaan, ja meillä on kaikilla niitä ihan sama. Joo, just näin. Et, et mä en haluaisi liikaa demonisoida niitä, että et kun meillä kaikilla on niitä, mutta sitten toisaalta niistä voi olla vakavaa haittaa. Sanotaan vaikka rokottamiseen liittyvä disinformaatio. Et, et sit, sit tietyissä piireissä leviää disinformaatio siitä, että minkälaista haittaa rokotuksista on. Ja sitten ihmiset ei esimerkiksi ottaa COVID-rokotetta, vaikka niiden kannattaisi ottaa sen niin siinä on selkeä haitta. Ja tota, tai sit, no ne on tietysti yksittäistapauksia, joita ei pitäisi yleistää, mutta sitten jossain Yhdysvalloissa joku tyyppi menee aseen kanssa johonkin pizzeriaan et, et, etsimään jotain pedofiileja jonkun salaliittoteorian takia. Nämä, nyt on, nämä on, ehkä sellaisia, niin kuin, joita ei pitäisi turhan laajalle yleistää, mutta on tämäkin tietysti mahdollinen haittavaikutus, että joku, joku, ryhtyy tämmöiseen, tämmöiseen suoraan toimintaan. Ja sitten Yhdysvalloissa on huomattu, että henkilöt, jotka uskoo voimakkaasti moniin salaliittoteorioihin, niin äänestää harvemmin esimerkiksi. Tuo, siitä on tämmöistä, niin kuin, tämmöistä yhteiskunnallista haittaa. Että okay. ne kokee, että niiden äänellä ei ole vaikutusta, koska se on kuitenkin sit se, mikä lienee se harmaiden eminenssien salaliitto, joka päättää asioista, niin ihan sama, kuka siellä on vallassa. Että, että kyllä siellä voi olla monenlaisia haittavaikutuksia. Että siinä mielessä tietenkin niihin täytyy suhtautua vakavasti. Mm, niinpä. Minulle tulee kaksi sellaista ajatusta, niin kuin mikä... Mikä mua jotenkin häiritsee, mä en ole niin pystynyt jotenkin hyväksymään millään, mikä liittyy näihin salalehto nyt on joutunut törmäämään tai saanut törmätä, en tiedä kumpi <coughs> se on niin. <coughs> viime aikoina. Niin tulee mieleen se, että, että um, ensinnäkin jotenkin, tämä on ehkä oma reaktio, vaan sellainen olo, niin kuin, että kokeeko ihmiset, jotka herkästi uskoo niihin, tai siis sanotaanko, että usko tällaisiin massiivisiin ja sitten lähtee ajamaan sitä asiaa. että vaikka meillä kaikilla olisi, mutta sitten jotkut lähtee vielä niinku julkisesti ajamaan sitä omaa salaliittoaan ja näin. Joo. Niin onko siinä joku sellainen kokemus, tulee fiilis, että onko siinä kokemus sellaisesta niinku ulkopuolelle jäämisestä tai jotenkin siitä sellaisesta, että, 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 että jotenkin ei pysty vaikuttamaan niihin isoihin asioihin, en mä tiedä, mutta jotain, niin jotain mulla tulee vahva olo, niin kuin, että siinä on joku vahva niin kuin, tunnekokemus siellä taustalla, Joo. joka sitä ohjaa. Ja mä en tiedä, mikä se on, mutta se fiilis vaan tulee. Koska sitten usein, usein nämä mun mielestä salaliittoja, että ihmiset jotka ajattelee, että on salaliittoja nyt vaikkapa tämän rokoteasian taustalla, Joo. niin usein mulla myös tulee sellainen olo, että ne puhe, mitä he puhuu siitä asiasta, on tosi tunnepitosta, tai se on sellaista... Että siitä ei oikein saa kiinni. Mä koen itse jääväni siitä ulkopuolelle. Että siinä on sellaisia isoja asioita ö, maailmasta ja heitellään sellaisia, niin kuin, että tuolla ne jotkut toiset, ja, ja mutta rakkaus voittaa. Ja, niin kuin kaikkia sellaisia tosi isoja epämääräisiä lausahduksia. Ja siitä mulla tulee sellainen olo, että tästä puhutaan, tässä, on, nyt joku niin kuin, fiilis, mitä toi ihminen yrittää ilmasta. Mutta mä en saa siitä kiinni ihan, että, että mikä se on, koska mä rupeaa vituttamaan noin sen lain. Ja ärsytys <losti> niin, sille. niin, mutta tota, en mä tiedä, liittyykö tämä mitenkään mihinkään. Mutta että, et mikä tavallaan siellä, onko siellä jotain sellaisia fiiliksiä taustalla yleensä. Siis tota, mulla tulee mieleen, en tarkkaan muista, mutta jotenkin ikään kuin mä olisin nähnyt semmoisen tutkimustuloksen ihan äskettäin, että, että semmoinen niin kuin köyhyys ja osattomuuden tunne nimenomaan, niin jollain tavalla ennusta sitä, että, että, että nämä salaliittoteoriat olisivat yleisempiä semmoisten henkilöiden keskuudessa, jotka kokee, että, että, ne ei pysty vaikuttamaan yhteiskunnan toimintaan. Tämä on vähän hämärä mielikuva, mutta, mutta joka vähän niin tukistot sun ajatusta, että, mm että et, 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 se tulisi sieltä. Koska siinähän on ajatus, paitsi niistä, siellä on tietysti ne harmaat emineistit, jotka on siellä taustalla, mutta onhan siellä myöskin ajatus näistä eliiteistä, että et poliitikoilla ja, ja, vaikka Suomessa ollaan THL ja jollain muilla, niin onko sellainen salainen agenda siellä, jota ei kerrota. Ja siinä on ajatus siitä, että ne eliitit puuhailee ja sieltä omiaan, mitä kansalle ei kerrota, niin kyllähän siinä niin olisi sellainen ajatus osattomuudesta siitä, että mä en, en, pysty vaikuttamaan, että, että siellä tapahtuu jotain sellaista, mistä mulle ei kerrota. Et jotenkin, jos mä Niipä. mietin, että mitä, mitä, mitä se niinku ajat takaa, niin se voisi olla tuommoinen. Ja ehkä jälleen niinku salaliittoa normalisoiden tuohon vielä liittyen se, että et, äm, näitä kuitenkin tavallaanhan näitä tapahtuu sille että okay, THL on paljon tietoa, mitä muille ei anneta. Tai, silleen, niinku, Joo, tai, tai että siitä ei välttämättä niinku puhuta tai, ainakaan, tai ainakin puhutaan vasta tietyssä vaiheessa ja viestintä on niinku silleen, harkittua ja suunniteltua, että tavallaan... Niinku, et onhan se niinku tottakin. Tai näin. Niin, ja siis onhan salaliitto jo ollut. Niin. Niitä haluaa vaikka kuinka paljon. Vaikka Suomessa, mikä tämä oli tämä Paavo Väyrysen kassakaappisopimus Kasarilla, mm. tai, tota, äh, tai Nainileven. Se oli salaliitto. Se, se oli salaliitto siinä mielessä, että terroristit valmistelivat salaa tämmöisen iskun ja sitten toteuttivat. Se, se oli niiden terroristien salaliitto. Mm. Mutta mut se, se ei nyt välttämättä ollut USA hallituksen salaliitto, jossa ne räjäytettiin, ne tornit, vaan se oli nyt näiden terroristien salaliitto. Et, Salaliitto on ihan tapahtunut maailman sivu. Tai Ajatellaan vaikka, miten tupakkayhtiöt manipuloi sekä tiedettä että mediaa vuosikymmeniä. Sehän oli massiivinen salaliitto. Et pitäisi kuitenkin muistaa se, että kannattaa tietysti kaikkeen suhtautua kriittisesti. Et kannattaa katsoa dataa ja kannattaa katsoa, mitä, mitä sieltä sanotaan. Et tämä on minusta aina se toinen puoli. Et, et, et kyllä semmoinen terve kriittisyys on myöskin ihan hyvästä. Niinpä, niinpä. Jep. Mä katson, mitä mulla oli vielä sulle kysyttävää. Niin, mä mietin sitä, että no toi varmaan liittyy siihen, että minkä takia salaliitto on niin vaikea todistaa täysin vääräksi. Mä luin tätä, tai kuuntelin tätä kirjaa, vitsi mä en muista hänen nimeänsä, mutta kirjoittanut tänä vuonna suomalainen henkilö kirjan salaliitto Oliko salaliittojen filosofia? Joo, oli. Joo, En, en ole lukenut, mutta on lukulistalla. Joo, niin sitä on kuunnellut ja sitten se on kunnon sellainen niin mindfuck-kirja, että tavallaan kun, kun sitä lukee, niin sitten sit, tota, se on jännä, kun siinä niin kuin otetaan just eri näkökulmia niin salaliittoihin ja miten. Ja sitten kun se on just niin kuin sanoit, että tämäkin on niin monimutkainen asia, että tämähän ei ole mitään silleen, pakettiratkaisua, niin siinäkin oli koko ajan sellainen, kun huomasin, että omankin mieli meni silleen, että mä haluan koko ajan selittää sen vaikka salaliittoteoriaan jollain yhdellä asialla. Mutta se ei ikinä selity sillä yhdellä. Mä haluan niin lyödä lukkoon, että tästä se johtuu. Mutta sitten kun se oli aina silleen, niin kun, että no tämäkin selitys, niin kun, tavallaanhan tämä voi jossain, jossain tapauksessa olla totta, tai niin tämä salaliitto voi olla totta. Ja niin kun, nää, musta tuntuu, että ne on aina sellaisia juttuja, joita ei jotenkin... Ää, niissä on aina sellaisia niin kun, aukkoja ja epävarmuustekijöitä myös niille ihmisille, jotka haluaa vastustaa salaliittoja vaikkapa. Joo. Et, niitä ei ikään kuin salaliittoa ei voi aukottomasti perustella, mutta ei hirveän aukottomasti niiden jotenkin vastustamistakaan tai, tai jotenkin sitä, että, että, ne olisi jotenkin päättömiä tai tyhmiä tai ei olisi tottakaan välttämättä. Tai niin. musta tuntuu, että niitä on vaikea osoittaa myös epätodeksi. Niin, niin. Eh, ehkä mä ajattelen niin tutkijana, silleen, sille, että, että sit ton voi aina ratkaista sille, että, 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 että lähtee siitä, että, että jos joku tämmöinen, mikä tahansa, tämä on itse mun vanha skepsis, skepsis ajatus mikä on skeptikolla semmoinen, mitä me ollaan aina hyödynnetty ja tietysti tieteestä poimittu tämmöinen juttu, että jos joku esittää tämmöisen epätavallisen asian, jonkun epätavallisen väitteen, niin sitten se on sen homma todistaa se oikeaksi. Että se vääräks todistaminen on itse paljon työlämpää vielä. Et, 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 et. Mutta toihan on just se, että sitten kun on joku semmoinen hyvin monisyinen salaliittoteoria, jossa on mielettömän paljon erilaisia detaljeja, niin sen todistaminen vääräksi, niin sehän on yksi elämäntyö jollekin ihmiselle. Siihen voi käyttää loputtomasti aikaa. Et, et se, sen takia mun mielestä mä en edes siihen ryhtyis, vaan mä sanoisin, että et nyt sun pitää sitten hyvät todisteet, että toi on totta. Ja sitten jos on todisteet riittävän hyvin, niin mä saatan uskoa sen. tavallaan se on tietty semmoinen niin epäsymmetria tässä näin, että et, et, noin se pitää ajatella vähän samalla tavalla, jos joku, kertoo, että hän osaa lukea ajatuksia tai hän osaa levitoida, niin, niin sitten sit mun homma ei ole todistaa sitä vääräksi, vaan hän on to todistettava, että hän pystyy sen tekemään sille aukottomasti. Se, se jollain tavalla säästää kaikkien aikaa, erityisesti tutkijoiden aikaa tosi paljon. Joo, <laughs> ja varmasti säästäkää <laughs> sitä oikeasti. Niin, niin. mutta tuo kirja kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Kuulostaa, että sinun on filosofi nyt onnistunut työssään. En nyt vaan muista nimeä, ikävä kyllä. Hitsi, kun mäkään en muista. Joo, Joo. Niin on onnistunut työssään, jos, jos hän pystyy sille. Käynnistämään ajatusprosessit ja osoittamaan, että tässä on niin moni erilaisia puolia. Mun täytyy kaivaa tuo jostain. Kaivapa. Joo, se kyllä siinä onnistuu. Siis se on jopa vähän niin kuin tuskallista sen takia niin Okei. Okay, okay. <laughs> että... Hei filosofia. <laughs> niin, joo. Totta. Vitsi, tämä oli tosi mielenkiintoinen keskustelu. Kiitos kauheasti, kun tulit keskustelemaan. Tota, mistä, mistä voi lukea näistä asioista lisää, jos kuuntelija kiinnostuu? Joo, eli mulla on kaksi kirjaa, mitkä mä oon kirjoittanut, eli Outojen kokemusten psykologia ja sitten on Mielen oudot maisemat, hallusinaatioiden psykologia, niin ne ei varmaan löytyy kirjastosta tai jostain kirjakaupasta. että sieltä lisätietoa lukemaan. Ehdottomasti. Kiitos keskustelusta. Hei, kiitos kutsusta. Ja kiitos kuuntelijoille ja katselijoille, kun olitte mukana tänä kert tälläkin kertaa. Ja jättäkää kommenttia YouTubeen tai oikeastaan Instagraminkin voi laittaa, jos mitä ajatuksia tämä jakso herätti. Uh, nähdään ensi viikolla. Kuullaan silloin. Moi